Tervetuloa Lihamestarin keittiöön. Tänään panulla vieraana Esa Sirviö, Kotkan kaupunginjohtaja. Terve. No niin, aletaan vähän ruoanlaitto puuhin. No niin. Täältä vähän esiliinaa päälle. Näin, ole hyvä. Tänään laitetaan Karjalan paistia. Onko se tuttu ruoka? No sanotaan näin, että on sitä tullut syötyä, mutta ei kyllä itse laitettu. Joo, mutta se on hyvä alku. Tästä lähdetään nyt liikkeelle ja me varastetaan tänään Karjalan paisti. Tehdään siitä tuollaisia lihavartaita ja sitten maustetaan ne kivasti. Käytetään ne tuossa noin pannulla, ruskistetaan ja sitten laitetaan uuniin hautumaan. Okei. Ja me voitaisiin tästä vaikka aloitella, niin lihamestari laittaa yleensä aina, että laitetaan vuoron perään. Laitetaan possunliha ja sitten laitetaan naudanliha. Ja ihan tästä keskeltä Siihen voi ihan pikkusen vaikka jättää väliin, niin sitten se maustuu myös sieltä lihojen niiden palojen välistä. Niin. No niin. Nyt me ollaan päästy siihen, että meillä on nämä muutama varras tässä. Laitetaankin tänään tällaista niin kuin savukastiketta. Okei. Sitten vaan maalailemaan. Sitten maalailemaan, joo. Miten runsaasti laitetaan? Kyllä sitä saa niin kuin mieluummin laittaa vähän reilummin nyt ja saadaan sitä makua. Pannu lämpenemään ja sinne me laitetaan sitten okare ihan oikeita voita. Ihan oikeita voita? Joo. No nyt kuulostaa hyvältä. Mulla on sukujuuret tuolla Kainuussa, niin voinkäyttö on hyvin tuttu. Miten kotkalainen ruokakulttuuri on tullut tutuksi ja mitä tykkäät siitä? Voi niin kuin ehkä todeta, että löytyy niin kuin moneen lähtöön monenlaista tarjontaa ja niin semmoisia hienoja elementtejä ja monta paikkaa, joissa on syytä käydä. Joo, näin. Miltäs näyttää vartaan? Kyllä alkaa näyttämään erittäin herkulliselta. Joo, nyt nostellaan nämä takaisin tuohon uunivuokkaan. Okay. Onko väliä miten? Näin. Se on oikein hyvä. Laitetaan ne noin sinne, ne mahtuu mukavasti. Ja nyt me lisätään sinne sitten nestettä, tummaa olutta. Ja meneekö hyvää olut hukkaan? Ei se hukkaan se ei mene. Kaadetaan se sinne. Sehän Pannaanko koko pullo? Olisiko sit vähän pitänyt maistaa? Kyllä mä luulen, että mä jätän sinne ihan semmoisen pienen helmen. Joo. Nyt mä otan törkeästi tästä maistia. Ota vaan. Hyvä oli. Kyllä Kotkassa osataan. Joo. Ei muuta kuin minä vaan uunin, niin nostetaan vuoka sinne. Noin. Nyt meillä on lihat uunissa. Laitetaan juurekset. Mitäs näille niinku tapaa? Sieltä pilkotaan vähän lanttua, pilkotaan porkkanaa. Jätetään ne aika isoiksi paloiksi. Onks hyvä? Se on hyvä. Ja kyllähän hyvä liharuoka, niin sen kanssa on kiva, kun siinä on kasviksia. Ja ne antaa väriä, ne antaa makua. Ne tuo sitten vähän vaihtelua niin kuin siihen ruokaan. Jotenkin olen kuullut kotona myös tämän. Joo. Nyt me tehdään sinne vielä sitten tuollaiset kokonaiset valkosipulit ja me leikataan tästä niin kuin tämä kansi pois tällä tavalla. Ja sitten me jätetään se tonne. Annetaan sen kypsyä niin kuin tuossa omassa paketissa. Lisätään vielä tähän meidän uunijuureksiin, niin laitetaan sinne rypsiöljyä, siirappia vielä päälle. Hunajaa laitetaan myös sitten näihin meidän valkosipuliin. Aha. Lusikallinen per siihen päälle. Miten näet, että Kotka on 10 vuoden päästä? No kyllä, tietenkin pitää niin kuin tässä tehtävässä olla vahva usko, että onhan meillä luonnollisesti omat haasteet väestökehityksen ja väestörakenteen suhteen, mutta että koitetaan tehdä niitä elinvoimainvestointeja, niin kuin tämä ammattikorkeakoulukampus ja siihen liittyvä tapahtuma, jolla sitten saataisiin niin kuin pito- ja vetovoimaa kaupunkiin. Kyllä, joo. Mutta jostain se on aloitettava kuitenkin. Jostain se on aloitettava kyllä. Ja samat haasteet on luonnollisesti talouden kanssa niin kuin edessä myös jatkossa. Kyllä. Näin. Nyt meillä on juurekset mausteltuna ja valmiina uuniin. Nämä me laitetaan nyt sinne. No niin. Sulassa sovussa siellä. Sulassa sovussa. Nyt kasvikset on siellä noin 45 minuuttia. Sitten ei muuta kuin syömään sen jälkeen. Sen jälkeen, juuri näin. Nyt kun meidän ruoka kypsyy uunissa, niin katsotaan mitä lihalle tehtiin ennen tätä. Kotkan lihamestarit leikkaa Karjalan paistin aina tuoreista kotimaisesta porsaanpaistista ja naudanpaistista. Ihan hiukan käytetään siinä possussa myös kasleria. Se antaa sinne vähän rasvaa ja makua sitten siihen lopputuotteeseen. Kaikki leikataan käsityönä ja tehdään sellaista isoa rouvia kuutiota, mikä kestää sitten kun tuote haudutetaan pitkään. Ja aina se kotimainen ja tuore liha, niin se takaa sitten sen tuotteen loppulaadun. Lihat leikataan aamulla varhain. Meillä on tilaukset tuolla yön aikana tullut koneelle ja sitten nähdään, että minkälaisia tarpeita siellä kaupassa on. Sen jälkeen me pakataan ne, hinnoitellaan
Sen jälkeen kun tuote on tuolla laatikossa, niin auto tulee hakemaan ja se lähtee siitä kauppaan. Aamulla meillä, illalla teille. No niin, kasvikset tuli kypsäksi. Ne nostettiinkin jo tohon ja ihan hyvän näköisethän niistä tuli. No joo, kyllä niitä maistella voi. Joo. Ai. Ai, se näyttää hyvältä. Nyt nostetaan siitä muutaman varras lautaselle ja lähdetään niin liikkeelle, niin annetaan ne olla. En malta nimittäin odottaa. Kypsyys on ainakin ihan niin kuin kuuluu olla, eli ihan mureaa. Mä nyt paistan kasvistakin. Kyllä, ehkä joutuu muuttamaan jälleen kerran mielipidettä. Oliko resepti helppo vai? Resepti oli helppo ja voi niin kuin todeta, että monenlaista karjalanpaistia on syönyt, mutta ehkä tässä on jaloimmassa muodossa, mitä on maistanut. Tämä on todella herkullista. Ja voisitko yllättää joku viikonloppuvaimon ja sanoa, että nyt teemme muuten uunikasviksia ja karjalanpaistia varrastettuna. Kiitos Esa, että ehdit vieraakseni. Reseptit löytyy nettisivuiltamme lihamestarit.fi. Moi moi! Moi moi! Kotkan lihamestarit.